Tämän raamatutunnin aiheena on ihmisten kalastajan 5 tärkeää ominaisuutta. Ja pyritään nyt katselemaan sitä raamatusta, millaisia ne ovat. Tunnin lähtökohdaksi me luemme täältä evankeliumista Matteuksen mukaan sen 4. luvun jakeesta 19 ja 20. Ja hän sanoi heille, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Niin he jättivät kohta verkot ja seurasivat häntä. Aamen. Huomasimme Jeesuksen antamat ohjeet ihmisten kalastajalle. Ja ne eivät ole muuttuneet, ne ovat tänä päivänä aivan samat. Jeesuksen seuraaminen ei merkitse sitä, että me vain katseella seuraisimme Jeesusta. Armeijassa opetettiin niin alokkaille, että 6 askelta ennen ja 3 jälkeen pitää katseella seurata esimiestä ja ottaa asento. Mutta Jeesuksen seuraaminen on sitä, että me seuraamme Jeesusta askel askeleelta. Ja kun Jeesus sanoo itsestään, että hän on hyvä paimen, niin ihmisetkin on vääristäneet tämän paimeneen kuvan sillä tavalla, että ainakin minä siellä Pohjanmaalla, missä minä olen Etelä-Pohjanmaalla, niin paimeneet kulki aina lauman perässä ja käyttivät sitten sauvaa ja vitsaa ja kiviä ja mitä milloinkin laumaa ajaessaan. Mutta Jeesus opettaa niin, että paimenen tulee olla lauman edellä, johdattamassa laumaa. Ja kun hän sanoi, että hän on hyvä paimen, niin se merkitsee sitä, että hän johdattaa ihmistä parhaimmalla tavalla ihmisen hengellisen elämän elämään vaikuttavalla tavalla. Siksi Jeesus sanoi, että seuratkaa minua, ellei Jeesusta seuraa opissa ja elämässä, ei voi olla myöskään sielujen voittaja. Meillä on tupannut olla semmoinen laajempi käsitys kaikista asioista aina, ja kyselemme sitten sitä, että mitenkäs kun sielläkin tulee ihmisiä uskoa ja niin ja niin, sillä tavalla. Jeesus sanoo sanassaan näin, että jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, pelastuu. Eikä sanota, että pitää valikoida paikka, missä se tapahtuu. Vaan jokainen sydän ratkaisee, sydämen maaperä, sydämen odotus ja sydämen asennoituminen Herran edessä, niin silloin tapahtuu Jumalan tahto. Mutta sen jälkeen, kun ihminen syntyy uudesti ja tulee Jumalan lapseksi, niin hänelle kuuluu ilman muuta välittömästi seurata Jeesuksen esimerkkiä. Ja siksi Jeesus sanoo, että seuratkaa minua. Ja jos me haluamme olla sielujen voittajia, niin meidän täytyy alistua, nöyrtyä siihen, mitä Herra opettaa ja mitä hän näyttää meille, jos haluamme olla palvelijoita, jotka voimme olla hyödyksi Jumalan valtakunnalle. Jeesuksen seuraaminen ei ole uskonnollista viihdettä. Siitä saamme olla vakuuttuneita. Jeesuksen seuraaminen on ollut kautta aikojen lihan kuolemista, omien vaateiden hylkäämistä ja hengellisen ihmisen tarpeiden saamista Herralta. Siksi Jeesus sanoo näin Matteus 16:24. Silloin Jeesus sanoi opetuslapsillensa, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua.
mikä on tämä risti? Onko se puuristi tai metalliristi tai riipuke meidän korvissa tai kaulassa? Ei lainkaan. Ne eivät ole sellaisia. Vaan tämä risti on se, että Jumalan tahdon ja meidän tahdon kohtaaminen, jossa Jumala sitten Jumalan suunnitelma toteutuu. Liha sotii aina henkeä vastaan, henki lihaa vastaan, näin Raamattu sanoo. Ja ihminen, hänen täytyy oikein erikoisesti paneutua siihen, että Jeesuksen seuraaminen on kieltäymysten tielle antautuminen. Se on ahtaasta portista sisälle meno, ja sitten se jatkuu sellaisena, niin kuin Raamattu sanoo, kaitatie. Se ei ole moottoritie, jolle mennään, vaan se on kaitatie, polku, johonka Jumala kutsuu. Ja sen tähden Jeesus alleviivaa, että jokainen, joka haluaa lähteä Jeesusta seuraamaan, niin hän asennoituko niin, että hän kieltää itsensä. Kyllähän me tiedämme terveet ihmiset, ja vieläpä sairaatkin, mutta terveistä nyt haluan erikoisesti sanoa. Meidän ruumiissa on omat viettimaailmamme, joidenka meidän täytyy panna Jumalan hengellä kuriin, oikealla tavalla kuriin, ettei ne pääse rönsyilemään, ettei ne pääse ottamaan hallintavaltaa. Himot ja halut, kun astuu meidän elämässämme niin isännäksi, niin sitten on hedelmä myöskin sen mukaista. Ja sen tähden Jeesus korosti sitä, että meidän on asennoiduttava siihen, kieltäköön itsensä. Kun ratkaisuja teemme elämässämme, niin meidän täytyy tietää ratkaisua tehdessämme, että tämä on Jumalan tahto. Että Jumala sanoo aamenessa tähän minun ratkaisuun. Ei se merkitse sitä, että kun minä teen jonkun ratkaisun, niin mikä minusta mukavalta tuntuu, että se on silloin Jumalan tahto. Ei lainkaan. Monta kertaa Jumala vie meidät semmoiseen ratkaisuun, että me joudumme epämiellyttävästi ratkaisemaan lihan puolesta. Mutta henki kyllä sanoo aamenen. Kun esimerkiksi minä nyt omasta elämästäni, huono pappi aina kertoo vähän niin kuin omia kokemuksia, ja mulla kun on näitä vuosikertoja tullut vähän enemmän kuin monelle teistä, niin minä kun olen joutunut esimerkiksi ratkaisuja tekemään, kun on kysymys määrätyissä asioissa, esimerkiksi johonkin seurakuntaan, kun kutsuttiin, niin helppo olisi ollut lihan mukaan moni asia ratkaista. Esimerkiksi kun minä Kihniöltä lähdin Kuopioon, niin minun lihani teki Mikkeliin mieli. Ja Mikkelistä tuli lämpimiä kutsuja, ja veljet sanoivat, tuun katsomaan, minkälaiset tapiserit pannaan huoneistoon, ja miten maalataan, ja niin pois. Ja liha sanoi, että aamen, joo, ilman muuta, tuonne vai. Ja minä sitten lankesin siihen, että minä sanoin, että no, jos minä sitten tuun. Mutta Jumala sanoi, että et mene. Israelissa olisimme siellä hotelli Hartmanin eräässä makuuhuoneessa rukouksissa. Eräs profeetta tuli minun luokseni ja huusi oikein paatoksella. Sinä et mene Mikkeliin. Minun edessäni on tässä taulu, jossa lukee Kuopioon. Kuopioon. Ja minä olisi millään mennyt sinne. Se oli niin katkera pala minulle, että minä oikein sydämestäni niin kammuksun sitä paikkaa. Kun minä tuun kotiin ja sitten ajattelin, että kun kotona meni, niin menen käymään tuolla Oksasen Arvon luona. Ja Arvoa ei ollut kotona. Martta oli keittiössä rukouksissa ollut ja Martta sanoi minulle, että justi olin tuossa rukouksissa ja rukoili, että Jumala ei päästä sinua lähtemään täältä Kihniöltä pois. Mutta on ollut muutamia ihmisiä, on tullut uskoa ja on tehty remontit ja täällä on niin hyvä tuntu. Ja minä rukoilin, että Jumala päästäisi sinua täältä lähtemään. Mutta Herra sanoi minulle, että sinä menet Kuopioon. No se oli taas niin kuin moukarin isku, mutta minä joudun toteamaan se, että näin on Herran tahto. Ja kaikki asiat tulee ratkaista aina, että on kaksi tai kolme todistajaa.
Jumalan maailmasta, jotka pitävät saumattomasti yhtä. Ja minä sanoin sitten, kun veli Nousiainen sanoi minulle, kun näistä oli puhe, niin hän sitten oli se Israelin matkan muistelutilaisuus siellä Kuopiossa, niin kelkutella Kihniöllä, niin ja näistä puhuttiin, niin hän sanoi, että no, minäpä soitan sitten heti, että meille tulee sitten, että Ventti tulee saarnaaksen. Mutta ei, hyvän aika, ei näin. Mutta tehdään siinä olohuoneessa sitten semmoinen päätös. Meitä oli kolme, vaimoni ja minä ja veli Nousiainen. Ja sanottiin, että jos joku vanhimmiston veli Kuopiosta ehdottaa, että kutsutaan minua, niin sitten on kolmas todistus ja sitten se pitää paikkansa. Kun Tapio meni sitten kotiinsa, hän soittaa tiistai-iltana, että täällä veli Lehto soitti, että mitähän jos pyydettäisiin sitä Tynjälän Penttiä tänne saarnaajaksi. Ja tämä Lehto oli semmoinen mies, joka ei koskaan hyväksynyt minun sinne tuloa. Oli nuorisoviikostakin kysymys, niin kaikki muut kelpasivat, mutta minä en. Niin nyt tämän miehen kautta tuli tämä sana. Ja kun veli Nousiainen tämän minulle sitten soitti, niin minä huusin, että aamen, halleluja, Herran tahto tapahtuu. Ja niin sitten pakattiin laukut ja sinne mentiin. Näin Jumala on perusteellinen seurata hänen tahtoaan, seurata hänen antamiaan ohjeita. Ja sanoisin teille, rakkaat nuoret, älkää tehkö mitään ratkaisua elämässänne, ellette ole varmoja Jumalan suunnitelmasta. Siitä saattaa koitua teidän elämäänne semmoinen vaikea tilanne, että saatte kärsiä koko elämänne ajan. Minä sanon tämän sydämeni rakkaudella ja tuskalla, sillä minä tiedän, että monilla on kiusaus lihan puolesta helpompaan tehdä tätä ratkaisua. Mutta Jeesus sanoo, jos haluat olla sielujen voittaja, kiellä itsesi, seuraa minua, ja minä tein sinusta kalastajaa. Kiitos Jumalalle. Se on tänäkin päivänä totta. Luukas 9.23 sanoo näin, ja hän sanoi kaikille, siis ei vain joillekin, vaan kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä, ei siis sunnuntai-kristillisyyttä, että vain sun kirkkouskovainen, vaan joka päivä ristinsä ja seuratko minua. Näin on Jumalan sanan antama ohje. Ja sitten kun Jeesusta seurataan, niin Paavali kirjoittaa omasta kokemuksestaan tällä tavalla 1 Korinttolaisten 1.17 ja 18. Sillä Kristus ei lähettänyt minua kastamaan. Ei ollut merkillinen tuo Paavali, kun puhuu tällä tavalla, ja mehän taistelemme aina kastekysymyksistä. Mutta Paavali sanoi, Kristus ei lähettänyt minua kastamaan, vaan evankeliumia julistamaan. Ei puheen viisaudella, mikä hän siihen on syynä. Kun hän oli teologisessa seminaarissa ja teologisessa opistossa, eikö näillä avulla. Ei puheen viisaudella, katsokaas, nämä on myrkky tuoreelle evankeliumille. Ettei Kristuksen risti menisi mitättömäksi. Teologien suuri vitsaus on se, että risti menettää vaikutuksensa. Risti unohdetaan ja niin poispäin. Ja Paavali jatkaa, sillä sana rististä on hullutusta niille, jotka kadotukseen joutuvat. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Kiitos Jumalalle. Risti on uskovalle Jumalan voima elämän kaikissa tilanteissa. Kun on kysymys sielujen voittamisesta, ihmisten kalastamisesta, niin ensiksi haluan sanoa jo, mitä edellisenkin tunnilla sanoin, niin oikein alviivata teidän sisäiseen maailmaan tämän ensimmäisenä, ole herkkä hengen vaikutukselle. Pyri rukouksessa siihen, että Jumala herkistää sinun hengen maailmasi.
ja rukoile hengen lahjoja elämääsi, että lahjat toimisivat. Ei sellaisia yleislahjoja, vaan minä sanoisin näin, ehkä se tuntuu joillekin liian raskaalta, että jatkuvasti kielillä puhua pörköttää vain. Ei siitä mitään hyötyä, kukaan sitä ymmärrä. Eikä Raamattu sano tällä tavalla, että joka tilanteessa niin päräytetään kuin jostakin magneetofonilta niin aina sama sarja. Niin kuin konekivärisarja vain. Jos ei ole selittäjää, niin olkoot vaiti, sanoo Herran sana. Ei se ole hengen sammuttamista tämä, vaan se on Raamatun järjestyksen mukaan. Ja sitten kun kielillä puhutaan, niin sanotaan 2 tai 3 kerrallaan. Ja yksi selittäkö. Näin Raamattu opettaa. Meidän on otettava tämä kirja ohjenuoraksi elämämme jokaiseen tilanteeseen. Nyt kun sanoin tämän, että jos haluat olla sielujen voittaja, niin ole herkkä. Rukoile, niin kuin Raamattu sanoo, armolahjoja elämääsi. Armolahjat eivät ole hengellistä herkuttelua, niin kuin jotkut luulevat. Että se on semmoista hekumaa vaan ja sitten herkutellaan näillä lahjoilla. Ei. Lahjat annetaan sitä varten, että niillä rakennetaan seurakuntaa. Ymmärsitkö? Lahjat eivät ole sinua varten, vaan ne ovat seurakuntaa varten. Että seurakunta rakentuu. On vain yksi lahja, joka on annettu, jolla ihminen itseään rakentaa, ja se on kielillä puhuminen. Mutta sitäkään ei löydytellä täällä näin vain, että häiritään toisia, vaan kahden kesken Jumalan kanssa. Siinä puhutaan salaisuuksia hengessä. Minä, jos tässä aikaa tulee, niin minä puhun kielillä puhumisesta vielä Raamattutunnin, jos Herra suo. Niin, sitten menemme eteenpäin. Kun on herkkä, 1 Timoteus-kirjeen 4:1, mutta henki sanoo selvästi. Henki ei ole sellainen, kun henki puhuu, että se on epäröivää, sinne sun tänne vetkutusta. Niin kuin tälle Martalle, henki sanoo selvästi, sinä menet Kuopioon. Ei siinä tarvinnut epäröiä eikä sanakirjaa hakea, että minne tuota mentiin. Vaan profeetta toi profeetan tehtävässään sanan, mitä henki sanoo selvästi. Ja tässä sananpaikassa sanotaan, henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina moniaat luopuvat uskosta, noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppia. Nyt kun on sielun voittamista kysymys ihmisten kalastamisesta, niin katsokaa ensimmäisiä evankelistoja. Mutta minä aina tykkään puhua evankelistoille. Minä olen itse evankelista. Minä oikein syntyperäinen evankelista. Ei minusta ei ole opettajaksi, eikä minusta ole miskään muuhunkaan. Minä olen sellainen kankeapäinen koulun käymätö. Minä olen vain evankelista. Mutta evankelistalle Herra puhuu. Ja katsotaan apostolien tekojen 8:29. Niin henki sanoi Filippukselle, käy luo. Ja pysyttele lähellä noita vaunuja. Kyllä siellä Filippus vetää, kuulkaa oikein, sitten kun ei ole potkulautaa eikä mopoa eikä mitään. Ei muuta kuin askeleita toisen perään. Ja kun näkee, että tuossa menee nyt. Henki vain on sanonut, että lähellä noita, tuossa vaunun perässä vaan ylvettäneet. Katsokaa, ei se ole helppoa tämä evankelistan työ. Sinä joutuu joskus liikuntaakin harrastamaan. Ja niin teki Filippus, että hän juoksi. Ja kala oli siellä verkossa. Niin kuin te tiedätte Raamattua tuntevina. Kantaken hoviherra matkusti. Filippus luki Raamattua vähän sille. Ajatelkaa, ei siinäkään mitään hempeitä taputuksia eikä lörpöttelyä, vaan Herra avasi. Mies luki Raamattua. No ymmärrätkö, mitä sinä luet? No ei, kun ei opasta. Ja sitten alkoi Filippus julistamaan sanaa siitä kirjoituksesta. Ja eikä kauan menty, kun vesipaikka tuli. Ja jos sinä sydämestäsi uskot,
että Jeesus Kristus on Jumalan poika, niin sinä pääset kasteelle. Asian pitää tuoda sillä tavalla, että ihmiset tulevat ja sanovat, kun uskoon tulee, että kastatkaa minut. Kuopiossa yksi puliukko, olemaisen Oskari, kun hän tuli uskoon ja minäkin olin sitten niin paljon variseus, että minä noita johtajia vaan taputtelin päähän ja siunailin ja pyysin tämän kasteelle. Mutta sitten tämä pulssari, joka oli jo 2-3 kuukautta ollut uskossa ja hyvin katsonut sitten kyynelisilmi, kun toisia kastettiin ja Herra täytti pyhällä hengellä. Niin tämä Oskari tuli sitten minun luokseni ja sanoi minulle, että Pentti, uskaltaisitteko kastaa minua? Minä purskahin itkemään ja otin tuota entistä puljukkoa kaulasta kiinni ja pyysin anteeksi ja sanoin, anna minulle anteeksi. Minä olen niin lihallinen ja niin sellainen, että minulla ei ole ollenkaan sydäntä. Oskari otti minua kaulasta kiinni ja minä olen niin paljon sinulta saanut, minä olen aina rakastanut sinua. Ja siitä päivästä lähtien, kun uskoon tulin, niin olen aina rukoillut joka päivä sinun puolesi. Ei johtajat monta kertaa tällaisia siunauksia tuo saarnamiehen elämään. Ja niin minä sanon Oskalle, että seuraava kastetilaisuus, niin Kolehmainen kastetaan. Ja veljet talutti, kun tällä oli huonot jalat, se oli paleloittanut ne humalassa ollessaan, niin ne oli kylmeentynyt ne jalat, niin hän otti semmoisia hyvin lyhyitä askeleita. Ja kun se Kuopion kasteallas oli vähän huonossa paikassa, niin veljet vei Oskaria kasteelle. Ja kun painoin Jeesuksen nimessä hänet sinne veden alle, ne nosti ylös, niin taivas lähti auki. Ja Oskari täytti pyhällä hengellä, puhui väkevästi kielillä. Halleluja! Seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. On se hienoa, kun kala tulee maalle. Halleluja! Kyllä se siinä päristelee vähän, mutta vetää vaan. Halleluja! Se on jokainen kala, kuule, on semmoinen ilopanos, että sinne unohtuu, kuule, valuutat ja kannatukset ja vapaapäivät ja kaikki. Mä olin ensimmäisellä saarnamatkalla Kuortaneen Mäyrin kylässä ja mä muistan, kun siellä maalaispirtti, se oli iso pirtti ja se oli väkeä tavattoman paljon. Ja eihän mulla paljon tekstiä ollut eikä saarnaa, mä todistelin vaan. Siinä ja aina välillä minä silloin vielä pystyn laulamaan, nyt mä laulan vaan sydämessä. Niin tuota, laulon taas ja säästelin kitaralla siinä, niin yhtä äkkiä siellä kun todistin, niin tämä talon emäntä purskahtaa ääneen itku ja sanoi, että voiko näin suuri syntinen pelastua. Minä äkkiä luukun sinne ja hävii penkkiä yli ja niin kastaa vaan painoa sinne polville ja rukoilin tuo emänän puolesta. Talon tytär tuli siihen viereen ja hänen puolestaan. Kuule, kun kala tuli, niin en meillä saa koko yönä nukutua. Siellä talouskaupan ylävintissä, kun nukuin, niin minä huusin Herran puoleen ja kiitin Jumalaa. Sielujen kalastajan henki oikein riemulitsee siitä, kun saatanalta saalista riistetään. On se kuka valtava. Sielujen voittajan ilo on oikeaa iloa. Opetuslapset pikkusen hairahtui, niin he menivät Jeesuksen luokse ja iloitsivat siitä, kun oli henget alamaisia. Niinhän se meilläkin on. Kun nähdään, että henget on alamaisia, niin vaan ihan mukavaa. Jeesus sanoi, että huukaa, älkää tämmöisistä iloitkaa. Tämä on luonnollinen asia. Iloitkaa siitä, että nimi on elämän kirjassa. Se on se valtavin ilo. On se kuukaa verraton. Kiitos Jumalalle. Minä teen teistä ihmisten kalastajia, sanoi Jeesus. Ja henki sanoi Filippukselle selvästi, että siellä on kala. Ja Filippus lähti juoksemaan. Sitten minä sanoisin, että otetaan oikein sellainen yhteinen aihe. Rukousaihe. Rukoillaan profeettoja seurakuntaa. Sitä me tarvitsemme kipeästi tänä päivänä. Sellaisia profeettoja, jotka profeetoivat Jumalan hengen innoittamana. Täällä luemme apostolien teoissa alkuseurakunnassa. Apostolien teot 1,
11.28 sanoo näin. Ja eräs heistä nimeltä Agabus nousi ja antoi hengen vaikutuksesta tiedoksi, että oli tuleva suuri nälkä kaikkeen maailmaan. Ja se tulikin Laudiuksen aikana. Ajatelkaa, profeetat toivat Jumalan kansalle ennakolta tietoa, että he voivat varautua. No, nyt herää kysymys sitten, että mikä tänään on tämä alue niin vaisu? Mikä siinä on perussyy? Siinä täytyy olla perustavaa laatua oleva syy seurakuntien keskellä, että tällä tavalla ei pelaa enää. Kuule, katsotaan ensimmäisen Samuelin kirjan 3. luku ja 1. jae. Sinä, joka olet sen pannut, lue sieltä se. Okei, ääneen, nouse ylös ja lue. Onko sulla se? No, lue kovaa ääneen. Se poikainen Samuel palveli Herraa Eelin johdolla, mutta Herran sana oli harvinainen siihen aikaan. Eivätkä näyt olleet tavallisia. No niin. Siinä on ongelma. Siinä on ongelma tänä päivänä. Herran sana on harvinainen. Me vain laadimme ohjelmia. Me vain ajattelemme, että jos tuosta asiasta puhutaan, niin sitten tuota asiat hoituu. Ja meidän täytyy itsellemme tehdä se tiettäväksi, että meidän täytyy saada niin kuin Raamatussa on, että tuli Jeremialle sana Herralta. Sana Herralta. Silloin asiat hoituvat oikealla tavalla. Sitten kalastajan täytyy olla myöskin järkevä kalastustoiminnassa. Ei sielujen voittamista hulluilla tiedetä, vaikka se tuntuu hullutukselta. Siinä täytyy olla hyvin järkevä. Sananlaskujen 11:30 sanoo näin. Viisas voittaa sieluja. Siinä täytyy olla viisautta. Ei tämän maailman viisautta. Hengellistä viisautta. Ja Raamattu sanoo Jaakobin 1:5. Mutta jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille alttiisti ja soimaamatta. Niin se hänelle annetaan. Jos koet, että tällä alueella ei ole viisautta, niin anomalla sitä saadaan. Jos haluat olla ihmisten kalastaja, ole järkevä tässä kalastushommassa. Eihän kun kaloja mennään pyydystämään, niin eihän me syötiksi jota sammakkoa. Kala ei syö sammakoita. Vaikka ihmisissä on sammakkohenkiä, niin ei kala syö sammakoita. Sen tähden täytyy olla järkevä, miten sen kalan saa parhaiten pyydystetyksi. Raamattu sanoo Kolossalaiskirjeen 4:5. Vaelluksessanne, siis täällä kulkiessanne, kilvoituksessa, vaelluksessanne, olkaa viisaita ulkopuolella olevia kohtaa ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Oikeasta hetkestä. Siinä annetaan hyvin semmoinen painava neuvo. Vaelluksessanne olkaa viisaat. Ei semmoinen äykkärimäisyys, ei se johda ihmisiä pelastukseen. Eikä semmoinen töykeä käyttäytyminen, se synnyttää vastenmielisyyttä. Sitten ei taas liian mukautuvainen. Että sopii joka paikkaan, aina joka loveen, oli minkälainen tahansa. Vaan siinä tarvitaan oikein sellaista taivaallista viisautta. Niin kuin Raamattu sanoo Efesolaiskirjeen 5:15-16. Katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Huomatkaa, oikea hetki.
Ei ihmisillä aina ole oikea hetki. Jotkut sanovat, että aina on oikea. Aina ihminen voi tulla uskoon. Ei voi tulla. Ei voi tulla aina uskoon ihminen. Minä perustelen sen Jumalan sanalla. Jumala on antanut ihmiselle määrättyjä aikoja. Puhutaan etsikkoajasta, puhutaan Jumalan vetämisestä ja ihmisestä uskoon. Ja sen tähden onkin esimerkiksi saarnoissa, todistuksissa tuotava esille tämä, sanoisinko, karmea totuus ihmisille, etteivät ne tämän perkeleellisen, vääristyneen evankeliumin tähden ole turtuneet semmoiseen väärään mielentilaan. Tämän ajan vääristyneet puoskarit tuovat kuvan siitä, että ihminen voi ottaa joku särkytabletin vaan hyllyltä silloin, kun tarvitsee, kun rupeaa porottamaan. Mutta näin ei ole Jumalan edessä. Raamattu antaa hyvin selkeän kuvan, että ihminen voi mennä etsikkoajastaan ohitse. Ja minä olen nähnyt ihmisiä. Minä olen nähnyt sydäntä särkevästi huutavia ihmisiä, jotka sanovat, että ei pääse. Ei pääse. Erään kerran Kuopiossa telttakokouksessa semmoinen 50 mies. Koko 2 viikkoa, kun oli noita kokouksia, tuo mies kävi siellä kokouksessa. Itki niin, että oikein näki, että sen sisin suli. Mutta hänen puolestaan rukoiltiin. Hänelle luettiin Raamattua. Aina sanoi, rauhaa ei tule. Rauhaa en ole saanut. Jumala käänti selkänsä, koska hän piti halpana etsikkopäiväänsä. Näin saattaa olla. Ja sen tähden meidän on seurattava Herran sanaa näiltäkin alueilta, että me toimisimme oikealla tavalla ihmisten kalastajana. Ole järkevä vaelluksessa ja käytä Jumalan antamaa viisautta. Seuraa Jeesusta niin, että Herra antaa selkeitä näyttöjä sielujen voittamisessa. Vaellus Herran yhteydessä on sellaista, että siinä on väkevä johdatus. Niin väkevä johdatus, että ihmiselle annetaan jopa sanat suuhun, kun on tällaista kysymys. Esimerkiksi Raamattu sanoo näin, että jos joudutte esimerkiksi kuulusteltavaksi ja sillä tavalla vaikeuksiin, älkää murehtiko etukäteen, mitä sanoisit. Sillä henki antaa teille silloin. Samoin myöskin sielujen voittamistyössä. Henki antaa. Henki antaa silloin, kun tulee se aika ihmisen elämään. Raamattu sanoo näin 1 Timoteuskirjeen 4:12. Sielujen voittaja voi olla iästä riippumatta kuka tahansa, jos hän palaa Herran tulta. Ja sen tähden Paavali tälle Timoteokselle sanoo näin, älköön kukaan nuoruuttasi katsoko yle, vaan ole sinä uskovaisten esikuva. Siinä sitä onkin, nuoret veljet ja sisaret. Olkaa uskovaisten esikuvia. Millä tavalla? Raamattu antaa siihen hyvin selkeät neuvot. Pietari luettelee siinä selkeästi, mitenkä tulee esimerkiksi sisarten olla. Te luette sieltä, kun katselette, siellä sanotaan hyvin selkeät, miten nämä asiat. Kauniisiin vaatteisiin, kullan ripustamiseen. Ja ne muuhun tällaiseen. Älkää olko sellaisia. Ei se ole pyhän hengen johdatusta sellaiset elämän asenteet. Nythän tässä sanoo
tuolle Timoteukselle näin, ole uskovaisten esikuva puheessa. Puhe on sellainen asia, että sen kannattaa kyllä rukoilla vartijaa huulille. Puheessa, ettei lörpötä semmoisia turha-aikaisia kaksimielisiä juttuja. Sitten vaelluksessa, rakkaudessa, uskossa, puhtaudessa. Kaikilla näillä alueilla ole uskovaisten esikuva. Kyllä siihen voi olla, ja Jumala on antanut siihen mahdollisuuden. Sitten kun sinä olet sielujen voittaja, niin älä tässä sielun voittamistyössä pyri semmoiseen sensaatiomaisuuteen. Niin kuin monet tekee. Niin kuin minä olen itse nähnyt, mutta minä kuulin, että yksi mies oli ollut niin ylimielinen, että se oli tämmöisessä, kun nyt on se jonosysteemi, nyt ei niin montakaan kertaa panna polvilleen, niin se oli mennyt vain siinä jonoa ja lähti tänne niin kuin joku räksi vain, niin se aie kaikki olisi mennyt vaan nurin siinä ja niin poispäin. Ei tällainen ole Jumalasta. Ei tämä ole Jumalan tahto, eikä Jumalan suunnitelma, eikä Jumalan antama työohje. Se on hirvittävää irvikuva näiltä alueilta. Sen tähden Raamattu sanoo, Psalmi 69 ja 7 näin. Älä anna minussa häpeään joutua niiden, jotka odottavat sinua, Herra, Herra, Sebaot. Se on kuulkaa hyvä rukous. Se on erittäin hyvä rukous. Älä anna joutua häpeään niiden, jotka odottavat minua, sinua, Herra, Sebaot. Älä salli minussa pettyä niiden, jotka etsivät sinua, Israelin Jumala. Tämä on Jumalan sanan neuvoma hyvä rukous. Sitten Paavali sanoo Korinton kristityille näin. Toisen korinttolaiskirjeen 10.18. Sillä ei se ole koetuksen kestävä, joka itse itseään suosittelee, vaan se, jota Herra suosittelee. Kun on kiusaus pyrkiä itse esille, eikä anna Jumalan toiminnalle ja suunnitelmalle aikaa, että Herra voi sen tehdä. Niin kuin täällä edellisellä tunnilla sanoinkin jo, että anna tekojen puhua enempi kuin suu. Niin silloin ei ole niinkään vaara paisumiseen. Kun on kysymys Jumalan tekoista, niin Matteus 15.31 tuo oikein hyvin sen esille. Niin että kansa ihmetteli nähdessään mykkäin puhuvan, raajarikkojen olevan terveitä, rampojen kävelevän, sokeain näkevän, ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Sitten kun näin rupeaa teot puhumaan, niin ei tarvitse ylistysryhmiä. Halleluja. Teot puhuu, niin se spontaanisesti avaa semmoisen ylistyksen. Ja siihen meidän on pyrittävä, ja se on mahdollista. Näin Jumala tuo sen sanassaan esille. Sitten, jos Jumala meitä armossaan armahtaa ja käyttää, niin pyritään oikein erikoisesti siihen, että me halua kunniaa itsellemme, vaan annetaan kunnia Jumalalle, koska Jumalan työ on, Jumala kuitenkin tekee työn. Toisen korinttolaiskirjeen 1.20. Sillä niin monta kuin Jumalan lupausta on, kaikki ne ovat hänessä on. Sen tähden tulee hänen kauttaan myös niiden aamen Jumalalle kunniaksi meidän kauttamme. Se on hyvin syvällinen neuvo. Vielä toinen, 7.18. Joka omiaan puhuu, se pyytää omaa kunniaa. Mutta joka pyytää lähettäjänsä kunniaa,
se on totinen, eikä hänessä ole vääryyttä. Aamen.